No mä olin ajatellut jo varmaan ainakin vuoden verran, ellei pitempään, että mun pitäisi aktivoitua ja tehdä jotain. Kun kuitenkin aikaa on, tai ainakin on aikaa mahdollisuus päättää omasta ajastaan poikkeuksellisesti hyvin kirjailijalla. Ja vaan se sitten tästä suunnitelmasta tekoihin ryhtyminen on hautautunut muiden juttujen alle. Ja sikäli tuli ihan hyvä tilaisuus nyt. Mitä odotat toiminnalta? Odotan uusia kokemuksia tietenkin, ihmisten kohtaamista, semmoista laajempaa perspektiiviä ylipäätään yhteiskuntaan ja elämään, että tässä on aika paljon kontakteja tässä elämänvaiheessa, mutta että ne on kuitenkin rajoittuu usein oman työn piiriin, omaan elämänvaiheeseen, tapaa ihmisiä, jotka on enemmän tai vähemmän samaa mieltä samassa tilanteessa, ja tässä mä luulen, että tulee semmoinen laajempi näkemys.